Henrik Dahlberg, kuinka lähellä se mitali oikeastaan olikaan siellä Tokiossa? No niin, minä voisin sanoa, että se oli niin lähellä kuin olla voi. Mä budjetittiin Peterin kanssa. Peter Toipilana silloin myöskin oli jalka katkennut. Oli juhannusaikaa Kiilissä, missä jalkapalloottelu veihän näitä toisen jalkansa. Ja sitten oli Peter Toipilana kesän ja olympian lähtöön lähdettiin. Vähän salaa Peteri koneeseen vietiin kainalassa oman kädessä ja tulimme Tokioon, missä hänet pidettiin aina vähän piilossa, koska me emme halunneet näyttää, että meillä on Suomessa purjehtija, joka ei pysty omin käsin kävelemään. No meidän purjehdushan meni erittäin hyvin kaiken kaikkiaan ja voisimme sanoa, että mehän johdimme tätä star-luokkaa melkein loppuun asti ja voimme sanoa, että se pistelaskenta, mitä käytettiin jopa mun isoisän voitettua pronssimitalin Tukholman kisoissa vuonna 1912, niin se oli vielä voimassa meillä Tokiossa. 7 purjehdusta purjehdittiin Peterin kanssa, josta varmaan yksi niitä ikävimpiä oli, että yhdessä osapurjehduksessa jouduimme tekemään kahdesti tällaisen käännöksen myötätuulessa, ja se vei meiltä toisen sijaan ja olimme kolmansia, mutta uudesta purjehduksesta meillä oli piste tai maalia meneviä purjehduksia, ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, neljäs ja neljäs. Ja tämän päivän tai sen jälkeisenä olympialaskennassa olisimme voittaneet ylivoimaisesti kultaa, jos olisimme purjehtineet samalla pistemenetelmällä, kun me purjehdittiin Acapulcossa, Meksikossa. Että kyllä se erittäin lähellä oli ja se on tämä purjehdus ja koko kisa on erittäin läheisessä mielessä ja minä muuta kuin pystyn kiittämään. Kiitos.